Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani. Herra Jehova on puhunut kanssani ja haluan jakaa teille, mitä taivas on sanonut tänään. Ja ennen kuin teen sen, haluan julistaa teille siunatut ihmiset, että päätämme yhden todella tärkeän korkean tason kokouksen päätoimistolla huomenna. Monet vanhimmat piispat tulevat olemaan täällä vanhemman arkkipiispan johtamana. Ja muistakaa, että kaikki tämä on matkalla valmistajan Keniaa kansalliseen parannuksen tekoon. Olemme tehneet työtä yrittäen tavoittaa kaikkia johtajia, tämän maan poliittisia johtajia, antaa heille tiedoksi, mitä Herra on puhunut, ja tarpeesta kansalliselle parannuksen teolle ennen vaaleja, jotta ennen vaaleja sanani eivät täyty, jotta vaalien jälkeen herätys tulee jatkumaan. Huomenna meillä tulee olemaan suuri kokous, suuri neuvosto. Johtajat tulevat tästä maasta, ja sitten pystymme puhumaan kansallisesta parannuksen teosta heidän hallinta-alueellaan. He ovat todella mukana tässä. Ja he tulevat mobilisoimaan kansallisen parannuksen teon. Sen jälkeen, kun päätämme tuon kokouksen, silloin tulemme hitaasti menemään takaisin paastoon. Muistakaa, että menemme paastoamaan. Menemme takaisin paasto-osuuksiimme, koska missio Angolassa on meneillään tulossa. Tulee olemaan todella, todella väkevä missio Angolassa. Suuri kansallinen parannuksen teon kokous Angolassa, jossa hallitus tulee valmistamaan sen. Meillä kerrotaan, että kabinetin presidentti tulee istumaan siellä. Sitten tulee olemaan kansallinen parannuksen teko ja megaparantumiskokous. Sitten menemme takaisin paastoon valmistautumisessa kansallisen parannuksen tekoon Angolassa, todella siunattuun kansakunnassa. Ja sitten menemme moniin muihin kansakuntiin. Ajattelemme kansakuntia kuten Botswana, kansakuntia, jossa emme ole vierailleet pitkään aikaan, jotta voimme pitää yllä prosessin, Jumalan missiot, Australiaan, Uuteen-Seelantiin ja Eurooppaan. Mutta Herra on puhunut kanssani siunatut ihmiset koskien herätystä, joka on meneillään Keniassa ja tuossa keskustelussa. Herra vei minut kaduille ja siellä oli näitä ihmisiä ja suurin osa heistä oli tämän tyyppisiä ihmisiä kaduilla, joista et ajattelisi, että he vastaanottavat Kristuksen, todella sivistyneitä ihmisiä. Kun tulin heidän luokseen, niin Herra ääneen sanoi, katso, he eivät ole vielä uudesti syntyneitä. Ja sitten kysyin heiltä, haluatteko vastaanottaa Jeesuksen nyt? Ja he kaikki polvistuivat. He ovat sen tyyppisiä ihmisiä, sivistyneitä ihmisiä, postmoderneja ihmisiänne, joista ette ajattelisi, että he vastaanottaisivat Jeesuksen, se miten he ovat pukeutuneet ja heidän uransa. Voitte huomata, että he ratsastavat korkealla Nairobin kaupungissa. Ja Herra sanoi, katso, he eivät ole uudesti syntyneitä. Kun kysyn heiltä, haluavatko he vastaanottaa Jeesuksen, niin he kaikki polvistuivat ja nostivat kätensä ylös. Ja aloin unessa johdattamaan heidät Herralle. Joten Herra sanoi, että sielut ovat valmiina tässä maassa. Herätys, sadonkorjuun sielujen herätys on menossa ja se tulee jatkumaan todella korkealla tasolla. Monet ihmiset tullaan sadonkorjaamaan Herran huoneeseen. Monia ihmisiä, he tulevat vastaanottamaan Herran. Herra pääasiassa sanoo, että sato on valmiina, sielut ovat valmiina. Ihmisten sydämet Keniassa ovat valmiita vastaanottamaan Jeesuksen. Tämä on kaunein, mahtavin aika, joka missään kansakunnassa voi koskaan olla. Että ihmisten sydämet on valmistettu Pyhän Hengen kautta, he ovat nyt valmiita vastaanottamaan Jeesuksen. Tämä on mahtavaa ja todella voimallista. Tämä on Kristuksen ydinmissio, seurakunnan ydinmissio. Tämä herätys juuri nyt, jonka näette, juuri nyt, monet ihmiset vastaanottavat Jeesuksen. Jaja Kilimanissa tänä viime sunnuntaina oli 77 täysin uutta ihmistä, ja monilla alttareilla kuulette 50, joillakin 26 ihmiset vastaanottamaan Herran. Tämä suuri herätys, jonka näette olevan juuri meneillään nyt Keniassa, jossa sieluja sadon korjataan, se tulee tulemaan korkeammalle tasolle. Herra on puhunut kanssani, että ihmisten sydämet on Pyhän Hengen valmistamia. Voitte nyt mennä ulos ja sadonkorjata sieluja, sadonkorjata heidän sydämiä ja tuoda heidät Herran huoneeseen, jotta he eivät olisi paholaisen ruokaa, jotta he pysyisivät pois seksuaalisynnistä, joka on todella rampauttanut tämän sukupolven seksuaalisista perversioista, moraalittomuudesta, homoseksuaalisuudesta, kaikista näistä synneistä, joista Herra sanoo, että kuka tahansa niitä harjoittaa, hän ei pääse Jumalan valtakuntaan.
on tulijärvi odottamassa heitä, ja paholaisen suunnitelma on vetää heidät luoksensa ja vetämään heidät helvettiin, mutta Herra on nyt avannut oven, ja hän on lähettänyt hänen palvelijansa julistamaan teille, että heidän sydämensä ovat valmiina. Pyhä Henki on valmistanut heidät, teidän tulee mennä ulos suurissa luvuissa ja sadonkorjata heidät ja johdattaa heidät Herran huoneeseen. Älkää johdatako heidät menestysteologian seurakuntiin, jotka opettavat heille Amerikan standardiversiota kristillisyydestä. Älkää tehkö sitä, johdattakaa heidät seurakuntaan, jossa heille opetetaan pyhyyttä ja vanhurskautta, jossa heille kerrotaan Jeesuksen rististä, Jeesuksen verestä, pyhästä hengestä, Messias on tulossa, Jumalan pelosta, tarpeesta parannuksen tekoon, että teidän tulee valmistaa tie. Ja sitten toinen keskustelu. Istuin täällä ja luin Raamattua, ja kun istuin täällä lukemassa Raamattua, niin luin Matteus 19 ja 28. Ja tuo sananpaikka sanoo, niin Jeesus sanoi heille, totisesti, minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella. Kun vain luin tuon osan, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella, silloin Herra ääneen, hänen äänellään, Isä Jumala sanoi, Isä Jumalan loistelijalla valtaistuimella, Jumalan loistelijalla valtaistuimella ääneen, uudestaan istuin täällä, lukemassa Matteus 19 ja 28. Hän sanoo, niin Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella, silloin Herra ääneen sanoi, hän veti minut transsiin ja sanoi, Isä Jumalan loistelijalla valtaistuimella, Jumalan kaikkivaltian loistelijalla valtaistuimella, silloin hän sanoi, saatte tekin, jotka olette seuranneet minua, istua 12 valtaistuimella ja tuomita Israelin 12 sukukuntaa. Hän puhuu apostoleistaan ja laajennettuna lopulta seurakunnasta, kuten luette Raamatussanne, ilmestyskirja 20, jakeet 4-6. Tämä on todella voimallista ääneen, joten teidän tulee ymmärtää, miten Herra koristelee Messiaan, ja hän paljastaa enemmän ja enemmän Jumalan loistelijasta karitsasta. Hän sanoi, että hän tulee istumaan Isä Jumalan loistelijalla valtaistuimella, kaikkivaltian Jumalan loistelijalla valtaistuimella. Tämä on itse Jehova Jahve. Tämä on se, kuinka väkevä Messias Jeesus on, ja hän on tulossa pian. Valmistakaa tie, ja muistakaa, että ilman pyhyyttä kukaan ei ole näkevä Herraa. Ja muistakaa yksi asia, että tänä hetkenä se tulee auttamaan todella paljon, että elätte erottautunutta elämää. Tiedän, että on postmodernismi USAssa, Nigeriassa, postmodernismi Duolassa, Kameruunissa, Argentiinassa, Brasiliassa, San Joseessa, Kaliforniassa, postmodernismi Mexikossa, Meksikossa, Aguascalientes, Via Hermosa, Zapachulassa, Pueblassa, Indefe, Meksikossa, postmodernismi Santiago de Chilessä ja kaikkialla maailmassa. La Fortunassa postmodernismi on ottanut vallan ja korruptoinut kristillisyyden. Postmodernismi seurakunnassa on pääasiassa saastuttanut kristillisen pelastuksen, jonka Jeesus ansaitsi sille ristiltä. Sen tähden tänä hetkenä se auttaa teitä, että erottaudutte postmodernismista, varmistatte, että pelastuksenne on koossa. Voitte nähdä tässä palvelustyössä, miten olen erottanut heidät täysin maailmasta. Ja täällä nuhtelemme syntiä ja olemme todella tiukkoja. Ja näette, kuinka valtava Jumalan läsnäolo on. Jumala puhuu ääneen. Jumala puhuu teille ääneen tässä ajassa. Totisesti minä sanon teille siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella. Sitten hän sanoi, että tämä valtaistuin on Isä Jumalan itsensä valtaistuin. Todella voimallista aikaa. Jumalan valtakunta on lähellä. Valmistakaa Herralle tie, sillä ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. Kiitos. Kiitos todella.